Sohon morjesta sinne ruudun sille puolelle ja kaikille oikein mahtavaa lauantaita. Jaa, pum, tässä käytiin vähän taas vetävässä treeneen. Tänään oli vetoreenit vuorosta, että vetohommia. Taljaa selkeä, käsipainoja, kaikkea, mitä siihen nyt vaan kuulukaan. Hyvä tatsi päällä ja ensi viikolla tulee taas uusi nosto penkistä sitten. Edetään pikkuhiljaa ja sillä tavalla hitaasti, mutta varmasti niin sanotusti. Ettei tuu sit, toivottavasti ei tuu takapakkiin, kun järkevästi yrittää reenaa. Niin ei tässä ole kiirettäviä, joulukuuhun on aikaa, oli se tavoite. Et katsotaan miten se sitten etenee, mutta kyllä tässä niinku duunia koko ajan sen eteen tehdään ja on tehty. Että kun ottaa huomioon, että mullakin oli 8 kuukauden tauko sali, kun mun meni selkä paskaksi. Että mä en pystynyt treenaamaan mitään oikeastaan. No mä kävelin vaan tosi lenkkejä ja noita, mutta nyt mä oon 6 viikkoa vetänyt reeniä säännöllisesti, niin mä kun meni 8 silloin, niin tuntui ihan vitun tuskaselta joka kilo, minkä laittoi tuohon penkkiin. Ja siitä mä lähdin pikkuhiljaa etelin. Tuntui, ettei se 100 kasiat olisi tullut, mutta 6. viikossa tuli sitten 100 ja 105 ja 110 ja nyt tuli tällä viikosta 15. Nousukehitys on ihan helvetin uskomattoman nopeeta. Olen itsekin ihmetellyt, kun ajatelkaa vähän yli kuukauden tässä treenannut. 2 viikkoa, niin on se aika, mun mielestä se on aika hyvin. Toivotaan saa olla terveenä ja se kunnossa ja ei tule mitään paskaa tuohon eteen. Niin, mä uskon ja uskon, että mä onnistuin siinä tavoitteessa, reenitavoitteessa joulukuussa. Mut se jää sit nähtäväksi ja jos ei se onnistu, niin se vedetään mikä tulee. Ei siinä auta sit muuta kuin jatkaa reenaamista ja siirtää tavoitetta, mutta tehdä se tavoite, että se sieltä joskus tulee. Mutta en mä usko, mä en halua tähän uskoa, että se menee, sitä joutuis lykkäämään. Näin. Joo, mutta hyvältä on tuntunut ja treenit toimii ihan hienosti. Kyllä. Ja kaikille tsemppii, muillekin treenaajille, ketkä treenaa ja hyviä, mukavia ja hyviä onnistumisia ja uusia ennätyssuorituksia, ei muuta kuin pysykää kanssa kunnossa ja älkää hötkyykö, niin kyllä se sieltä tulee. Ja jos se tulee alkaa vituttaa, niin ei se vitutukselle kannata ottaa valtaa. Sitten vaan reenaa lisää. Toistojen kautta, niin sieltä tulee sitten se ykkösmaksimi. Näin se vaan menee. Et mitään ei vittu saa ilmatteeksi. Se on just näin. Mut ei tässä mulla ihmeempi. Halusin vaan tulla vähän höpöttelee tässä, kun mä oon tässä K-rauta lanternassa. Mamma meni äitinsä kanssa tonne. Ne meni ostaa maaliin, kun mun nuori poika lupas maalata sit mummolleensa ei yöpöytä, kun joku, mä en muista mikä, kuin lipasto, ja se on tietty väri, minkä se halusi ja joku tietty sävy. Ja oliko se nyt puoli himmeä, puoli kiiltä vai täyskin, en mä muista, mutta tässä odottelen. Täällä on niin paljon, että sai ihan täältä perätä, joudun jonottaa, täällä on niin paljon autoa, mutta tässä on tosi, tää parkkista puolet lyhennetty, kun tähän tulee tuo raidejokerivarikko. Tässä on tuo raidejokerivarikko, kun ne rakentaa raidetta, niin viety parkiksi. Tämä on ihan tupatet täällä, mutta tässä on muutakin kuin K-rauta. Tässä on Hesburgeri ja Jyski ja mitä kaikkea. Eli siellä on jengi on vaan nyt helvetisti liikkeellä. Niin mä sanon, että mä jään odottaa sitä autoa. Mä yritän katsoa tästä jonkun mestan, niin käykää ostaa maali. Mut näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja hyvää viikonloppua, hei! Just sulle, ketä katsoit tätä. Se on morjesta.